Tänään me ollaan täällä Korkeasaaren eläintarhassa, eli englanniksi Helsinki Zoo. Se on eläintarha, joka on saaressa täällä Helsingissä. Ja me tultiin tänään tänne Korkeasaareen mun siskon kanssa ja me ei olla oltu täällä tosi moneen vuoteen, niin on ihan kiva kävellä ja katsoa mitä täällä on. Eli tässä mun vasemmalla puolella on kamelit ja mun oikealla puolella on kengurualue. Ja sitten täällä on myös niinku Suomen luonnon eläimiä tuolla jossain takana, niin me käydään siellä ihan kohta. Mutta tässä videossa me kierrellään Korkeasaarta ja opitaan vähän eläinten nimiä suomeksi. Ja Korkeasaari on muuten avoinna joka päivä vuodesta, eli tänne voi tulla ihan joka päivä, jos haluaa. Mut ihan kiva, kun täällä ei ole niinku kauhean tummasta, niin kierrellään vähän. Moi, me ollaan täällä kamelitarhan edessä. Kameleita, kameli. Ja kamelin tunnistaa, kun niillä on 2 kyttyrää. 2 kyttyrää. Se haukottaa. Tukkasotka. So tukka is like hair. So like you can see in this picture, the duck has a bit of hair. You can see in real life, the duck's bathing, so the hair is all combed down. A few moments later. Do a trick. Oh my, it's been so long. A spin. Whoa. Whoa. Did I look good or bad? Good. Oh wow. Dismount. Oh. Oi, pelottava. Tässä aitauksessa on metsäpeura, the European forest reindeer. So metsä is forest, peura deer. Tuolla näkyy. Eli se on eri eläin kuin poro. Eli tää on metsäpeura, mutta näitäkin löytyy Suomen metsistä. Metsäpeuran ja poron ero on, että metsäpeurilla on pidemmät jalat ja kapeammat sarvet. Eli siitä sen tunnistaa. Ja uroksilla ja naarailla on sarvet. Tässä siis sanotaan, että poro on kotieläin ja metsäpeura on täysin villieläin. Metsämyyrä, niitäkin asuu Suomen luonnossa. Aika isossa osassa Suomea. Kato miten söpö, ui. Daniela katsoo metsämyyriä. Metsä, again forest. Myyrä is a vole. Täällä on ilvestarha. Eli ilves on suomalainen kissaeläin. Toi ilves nukkuu ton kiven päällä. Niin sen selkä näkyy vähän, mutta siellä se on. Tuolla kiven päällä se nukkuu. Oh no!
Löydettiin näköalapaikka. Täältä kun katsoo, niin tuolla näkyy Katajanokka. Tuolla on Helsingin keskusta. Tuomion kirkko näkyy tuolla. Ja sitten täällä on Kalasatama, missä rakennetaan nyt aika paljon. Mitä täältä löytyy? Hei, et Sakini. Nämä oli nämä, jotka näytti karhulta, jos katsoo niinku kaukaa. Tuolla ne nukkuu. I've never heard of Takini. Sakini, kato tuolla. Kaukaa ne näyttää vähän karhumaiselta. Mä halusin puhua vähän Vicenteistä, kun tääkin on semmonen mielenkiintoinen tarina. Eli jos lukee tämän taulun, niin tässä sanoo, että Vicentti hävisi sukupuuttoon metsästyksen ja metsien tuhoutumista myöten. Eli tässä sanotaan, että viimeiset ammuttiin 1020-luvulla Puolassa. Eli ne meni sukupuuttoon. Mutta siinä vaiheessa oli noin 50 Vicenttiä eläintarhoissa ja sen takia ne pysty pelastamaan. Ja sitten niitä vapautettiin takas luontoon ja nykyään niitä elää noin 7000 luonnossa. Eli tää on yksi näistä tarinoista, että ne ois mennyt sukupuuttoon, mutta sitten koska oli tämmöisiä eläintarhoja, niitä pysty vapauttamaan takas luontoon ja tälleen pelastamaan. Eli mä tilasin tofu bowlin, eli tää on vegaaninen. Tässä on soijamarinoitua tofua tässä päällä. Tässä on vihersalaattia. Täällä on sitruunariisiä linsseillä. Ja sitten täällä on paprikaa, eli paprika, kurkkua tuolla. Toi on kurkku. Sitten soijapapu. Pienet siemenet on mustia seesamisiemeniä. Sitten siemensekoitus, joka on täällä. Eli tuolla on muitakin siemeniä. Marinoitua inkivääriä, eli tää on inkivääri. Marinoitua punasipulia, tää on punasipulia. Korianteria, eli korianteri. Ja kimchi majoneesia. Mitä sä tilasit? Tää on gluteeniton, semmonen ihan perus hamppari ja sit ranskalaisia ja ketsuppia. Ketsuppia tuohon viereen. Kiva. Ja sitten meillä on molemmilla kahvit, vettä. Kumpi on mun vesi? Mä luen tämän pois. No, mä en oo juonut siitä vielä. Miten sä tilasit? Mitä sä sanoit tarjoilijalle? Mä taisin kysyä, että saa se hampurilaiset gluteenittominen. Joo, saa. Mä olin okei, mä tilaan semmosen. Joo. Ja sit mä vaan sanoin, että mä taidan ottaa tommosen tofu bowlin. Ja tässä se on, täältä näytän. Ja tää on sit ravintola Karhu, eli tää on ravintola täällä Korkeasaaressa. Karhut on nyt talviunella. Ravintola Karhu, koska karhut asuu tässä vieressä. Tässä on tämmönen kallio ja ollaan aika korkealla. Niin tiedättekö te, että Korkeasaari tarkoittaa korkea is like high and saari is island. Korkeasaari, high island. Eli täältä näkyy kivat maisemat. Joo, Helsinki on tuolla. Nyt on auringon laskukello 3 iltapäivällä. Ja sit tuolla on noita aaseja ja hevosia. Ja sit tässä meidän takana on Apinalinna. Se on Monkey Castle. Sinne mennään seuraavana.
Nyt me tultiin tänne apinalinnaan. Ja kun näette tässä, nämä apinat on Berberin apinoita. Eli ne on ainoa eurooppalainen kädellinen ihmisen ohella. Eli niitä löytyy täällä niin kuin Marokosta ja Espanjan eteläosasta. Ja sitten joo, tosta näkee, tässä on niiden sisätila. Sitten tästä ikkunasta näkee niiden... Oi, se kattoo. Tästä näkee ne ulkotilat. Ja sitten tässä lukee, että tämä vanhin asina Moki, se eli ennen Ranskassa pienessä lintuhäkissä, mutta sitten se pelastettiin ja se asuu täällä, mutta sillä on vielä vähän vaivoja, kun sillä oli aika traumaattinen elämä. No, se on aika surullista, mutta onneksi on nyt päässyt parempaan paikkaan. Tässä taulussa näkee apinoita auttamassa. Tässä on eri projekteja, mitä Korkeasaarella on ollut tuolla Marokossa auttamassa näitä Berberin apinoita ja mihin niiden rahat menee, jotka ne kerää täällä. We have half an hour until the park closes, so there's the 3 p.m. sunset, all the fall foliage. You can see the horsey way over there. So yeah, we're just walking quickly through these gallios. Yeah, we have like the mountain goats we haven't seen yet and the Amazon house. So we're just, because there's only a half an hour left, we're trying to shuffle because the park closes during the winter at 4 p.m. So this is also eläintarhojen pelastama laji. They hävisi luonnosta sukupuuttoon 1960-luvun lopulla, mutta eläintarhojen ansiosta laji pelastui sukupuutolta. So eläintarhoissa niitä elää reilut 500 ja niitä on viety takaisin luontoon vuodesta 1988 ja kannan vahvistus jatkuu edelleen. Luonnossa vapaana sekä erilaisissa reservaateissa elää useita satoja Mongolian villihevosia. Eli käydään kattoo niitä nyt. Hei, kato tuolta se tulee. Tossa se on Mongolian villihevonen. Eli tässä se oikeesti on, se toinen oli aasi. Wow. Näit sä sen, Daniela? Tossa se oikeesti on. Ja tässä on vuohi. Afrikan pikkuvuohi. Eli tää on yksi kesyvuohen roduista. So rotu is a breed. Kesy means domesticated. And vuohi is goat. So here they have a bunch of vuohia. Another word that could be useful is eläintarha. So eläin means animal and tarha means enclosure. Okay, this is a dead end. No, over there. Oh, there's a little forest path over here. So Daniela, so far what's been your favorite animal? I like the horses. And the, what is it? Otter? Oh, the saukko. Yeah. Yeah, the saukko was really cute. And I like the nata that was running around. Oh yeah. And Looking the panda. For a place, the pikkupanda. It was cute too. And I like the Vicenti. Me löydettiin tämmönen rantapolku. Tästä näkyy hyvin Helsingin satama-aluetta. Mutta tänään oli oikeesti ihan kiva päivä tulla tänne, kun täällä ei ole niin paljon ihmisiä, koska on marraskuu, mutta sit myös se oli aika lämmintä ja semmonen kiva syksyilma. Niin, jos vertaa niin kuin viime viikkoa. Niin, viime viikko oli kauhean sateinen ja kylmä.
Hei, tässä on Markhor. Markhor. Kierteissarvivuohi. Mutta ei ne ehkä ole täällä, kun ne tekee jotain töitä tuolla. Okei, me löydettiin jotain. Persian lammas. Aika pienellä alueella asuu. Ja sekin on vaarantunut. Mutta niitä näkyy tuolla kallion päällä. Jos mä zoomaan. Näettekö se tuolla ylhäällä? Tuollakin on niitä. Tarkkailee tilannetta tuolla korkealla. Puhutaan vähän Saimaan norpista. Ootko sä ikinä nähnyt niitä? En oo. Mutta se on semmonen uhanalainen norppalaji, joka asuu vaan Suomessa. Eli niinku Saimaan alueella. Is it like Saimaan järvi? Lake Saimaa. Se on niinku ainoa alue, missä ne asuu. Mä tiedän, jossain vaiheessa Korkeasaaressa oli niitä, mutta nykyään ei taida olla. Mut joo, ne on semmonen erittäin uhanalainen norppalaji ja se on semmonen suomalainen eläin. Ja they actually have a lot of like fundraisers for Saimaan norppa. These days, even in Korkeasaari, you can make like fundraisers for different animal species. For example, for either like your birthday or for Christmas present, you're able to make like these fundraisers online to like raise money for animals that are your favorite or that you feel passionate about, like preserving and raising money to help out their situation. Because it seems like, at least in my opinion, a lot of the animals here are quite endangered. Like out of all the ones you've seen here, a lot of them were like uhanalainen. Yeah. So I feel like Korkeasaari does a lot of work with endangered species. Okay, yeah, the last place we're going to is the Amazonia-talo. So we're just trying to navigate there now because it's getting close to 4 and that's the last area we need to see. So I'll check in with you guys again there. Eli tommonen lyhyt korva kuonokas. Ne on tuolla kiven päällä. What in Swedish? Elefantnäbmössen. They have like really funny long noses. Pikkumangusti. Wee. Very cute. And some like wild birds in here. Floating around. There's so many over there. Oh yeah. And here they have the aavikkokulkusirkka. Oh my, they're just jumping all over the place. These crickets. You can see them on the wall, on the branches. And these birds are just flying everywhere. Oh my gosh, look at them. Oh. They're all cuddled together and some babies on the top of the pile. On the sign over there, there's 3 babies now. Oh, there's 3 babies. You can kind of see them. Their little faces. Oh, they're so cute. Sitten tossa kiven päällä on yksi myös. Nyt kello on 4 ja Korkeasaari just meni kiinni. Mä halusin näyttää, että tässä edessä on tämmönen kahvila nimeltä Bron Bistro ja Cafe. Eli se on tämän Korkeasaaren ulkopuolella ja sinne voi ihan niinku mennä. Se on myös koiraystävällinen ja kesällä siellä on terassi takana ja me mentiin Sydneyn kanssa sinne kerran. Eli joo, koirat voi mennä ihan sinne sisällekin.
Ja sitten tässä on tää Korkeasaaren sisäänkäynti. Niin ton sillan yli pystyy mennä ja kävellä Korkeasaareen. Sitten kesällä pystyy myös ottaa vesibussin. This is a bit awkward. Oli ihan kiva. Me voidaan taas katsoa, mitkä ne hinnat on. Joo. Siis mun mielestä tää oli ihan mukava päivä. Joo, munkin mielestä. Siis me oltiin siellä, me tultiin tänne kello 11. Ja sitten me syötiin lounas ja yritettiin nähdä kaikki. Me nähtiin ehkä 99% eläintarhasta. Ja siinä kesti se, onko se 5 tuntia oltiin siellä? Joo, 5 tuntia. Oltiin siellä 5 tuntia. Et siinä kyllä kestää noin 5 tuntia niin kun nähdä koko saari, jos on silleen niin kuin ihan kunnolla kävelee ja niin kuin ottaa lounastauon. Joo, aikuisen lippu on 20 €. Jos lapsi on 3 tai alle, on ilmanen. 4-17-vuotias lapsi on 14. Ja eläke- tai opiskelija on 16 €. Eli sen hintainen tää eläintarha on. Tämmönen päivä meillä oli ja kiitos kun katsoitte tämän videon ja nähdään ensi videossa. Moikka! Korkeasaari Zoo, or Helsinki Zoo, is located on an island right near the center of Helsinki. And when it's not summertime, you can easily reach the island via this bridge from Mustikkamaa. Actually, November was a really nice time to visit because of all the fall foliage, and also it wasn't too crowded. There is a section dedicated to Finnish animals like the saukko and metsäpeura. But they do have animals from other parts of the world as well. This is a kameli, käärme, and this cute little mouse, hiiri. They had some touching stories like Moki here, who was rescued from being a pet in a tiny cage in France. The Vicenti, which you can see here, also used to be extinct in the wild. The island itself has nice coastal pathways you can walk along, and also some really nice viewpoints with great scenic views of Helsinki. Okay. We also found these trampolines in the park, and here I am pretending to be a kangaroo. Korkeasaari is open every single day of the year. You mowed the grass Yeah. in the parks over there. Yeah, and turned on the water for the flowers. Oh, that's really nice. And put those baggies, like, you know, for the trees, like the small trees, you put the bags. What's in the bags? Like, it collects the water. Ah, that's amazing.